ovat seuranneet miestä jatkuvasti. Nyt tulee Rita ja Rita tulee todella hyvällä sykkeellä. Siinä on paikkaa Jeremy Nerr. 1-0. Jani Rita tuo kiekon ylös. Jeremy Nerr pääsee helpolla viemään Jokerit 1-0 johtoon. Maali. Nyt 2-minuuttinen Tukoselle ja tästä jatketaan 4-3 vastaan. Erinomainen tilanne Jokereille. Tämä on näköjään kevään miehiä. Siinä lähtee levityssyöttö ja se napsahtaa Äsiviidon lapaan kerrassa nopeasti. Filppula tilalle. Ja Filppula kaapii tämän aloituksen lopulta itselleen. Teräväinen. Levitys Nordlundille. Teräväinen, mutta Nordlundin syöttö katkaista ja Äsiviidon tulee läpi!
Äsiviidou sotkee päätyyn asti. Hän rokottaa Markus Nordlundin huonosta viivasyötöstä. 4-1 alivoimaosuma. Äsiviidou paiskaa toiseen puolivälieräpeliin hatut. Mies oli kovassa tuloskunnossa jo runkosarjassa, mutta nyt tämä alkaa olla jo niin hurjaa menoa, että hetkiä eletään äijän suolla, kun Teräväisen loistava syöttö, siinä on Erosen paikka. Ja nyt on tyhjä maalikin jo hetken ja Filppula runnoo väkisin sisään. Lukemat 4-2. Ilari Filppula korkkaa maalisaldonsa tämän kauden pudotuspeleissä ja Jokerit on tässä leikissä jälleen mukana. Hienosti pelasi jälleen Jokereiden ykkösketju, joka on ollut hyökkäyspäässä luonnollisesti Jokereiden selvästi paras ketju tänään. Teräväinen alustaa, Hart yrittää vielä kääntää maalle, siinä on Erosen syöttö ja sieltä tulee lopulta Ilari Filppulan sutaisu maalin kulmalta verkon perukoille. Leikki jatkuu, kuten todettua, lauantaina Helsingissä, sen jälkeen maanantaina Raumalla ja sen jälkeen seuraavana keskiviikko Helsingissä. Nämä poikkeavat, heille lankehuvat, maalinteos he ahkerat määrä. Aiko reistataan tää, kumpa onnistaa pojat, niinkö Raumaisen sen ruuhka voittaa. Aiko reistataan tää, kumpa onnistaa pojat, niinkö Raumaisen sen ruuhka voittaa. Ei he voi viasääs, jako alkuun pääst, naaprimaalusin aina se saaras. Sen ne sääkriston taik, naaprikattonsa taik, kui he ittees voi äijäs votaara. Sen ne sääkriston taik, naaprikattonsa taik, kui he ittees voi äijäs votaara. Selvästi itseluottamusta omaan peliinsä, sillä areenassa nähdään ensimmäiseen kohtaamiseen nähden kuin uudesti syntynyt raumalaisjoukkue. Vierailija on lähellä avausmaaliakin ensimmäisen erän puolivälissä, kun Jarkko Kauosaari kilauttaa ylivoimalla tolppaa. Jatkotilanteesta samalla hetkellä, kun Jokerit pääsee täysilukuiseksi, Lukkoa kuitenkin onnistaa. Janne Keränen tarjoilee herkullisen lättysyötön Jerro Ahtolalle, joka laukoo kiekon ohi jokerivahti Eero Kilpeläisen. Jesse Virtanen kuittaa osumaan kakkossyötön. Jokerit on saanut pelikuntoon toipuneen avainhyökkäjänsä Steve Mosesin takaisin kokoonpanoon ja on muutenkin kotonaan hankala kaadettava. Tasoitus seuraakin erän lopulla ylivoiman jälkilämmöillä, kun Tomi Mäen rannelaukaus siniviivalta yllättää Petri Vehasen. Ossi Väänänen ja Teemu Eronen merkitään maalin syöttäjiksi. Mäelle tästä uran 4. playoffs-häkki ja tauolle lampsitaan 1-1 tasalukemissa. Isännät tulevat hyvällä sykkeellä myös toiseen erään ja kiskaisevat itsensä ensimmäistä kertaa keulille, kun periodia on tahkottu pari minuuttia. Lukko maalille itsensä parkkeeraava Riku Haal saa kiekon kuin tilauksesta lapaan ja nostaa sen sisään. Esittyöstä kokeneen jokerihyökkäjän uran 4. pudotuspelimaaliin vastaavat Jarkko Heino ja Teemu Pulkkinen. Ottelun puoltaväliä lähestytään, kun Jokerit siirtyy jo 3-1 johtoon. Tomi Mäki möyhii kulmassa, heittää viivaan ja Ivan Majeski laukoo kiekon Henri Heinon kautta sisään. Heinolle tilastoidaan tästä uran 3. playoff-osuma ja vierasjoukkueen asema alkaa. Pelipäivää! Huutaa Rauman pojat, se on ydinvoimaa tänään. Ei mikään turha päivä, se on pelipäivä, mallia päivä. Huutaa
Vehasessa. Vehaselle merkitään toisessa erässä hulppeat 20 torjuntaa. Kolmanteen erään lähdetään Jokerien 3-2 johtolukemista. Perinteisen sanonnan mukaan voittavaa joukkuetta ei vaihdeta, joten Lukko lähti Helsingin otteluunsa samalla kokoonpanolla kuin toissa illan mittelönsä. Tältä nipulta otteet ovatkin mallikkaita ja varsinkaan Raumalla loistanutta Justin Acevedoa Jokerit ei näytä mitenkään saavan aisoihin. Kolmannen erän puolivälissä Lukko pelaa ylivoimaa, kun kanadalais-portugalilainen tulittaa B-pisteen Haminolta sydämensä kyllyydestä ja tilanne on tasan 3-3. Tämän jälkeen Lukon kultakypärä on lähellä iskeä vieraille jopa 4. osuman, mutta tolppa pelastaa helsinkiläiset tässä kohtaa. Varsinainen peliaika paketoidaan tasalukemissa, joten voittaja on lähdettävä hakemaan jatkoilta. Jatkoerässä Jokerit on hyvin lähellä voitto-osumaa Jani Ridan päästessä ampumaan kiekon kohti tyhjänä ammottavaa Lukko-pömpeliä. Petri Vehanen venyttää kuitenkin itsensä uskomattomalla tavalla kiekon tielle. Ja sitten tulee pommi ajassa 71-13, kun Lauri Tukonen iskee maalin edustaltaan raumalaisille 3-4 voitto-osuman. Syöttäjäksi merkitään tietenkin Justin Acevedo, joka haali ottelussa jälleen komeat tehot 2+1 kaunistellen koko kevään playoff-saldokseen 6+6. Vieraiden ykkösmies on tänään kuitenkin Petri Vehanen, joka pysäyttää ottelussa 52 kiekkoa. Lukko johtaa sarjaa sensaatiomaisesti voitoin 2-1. Puolivälierä Karavaani toista kertaa Rauman Äijäsuolla. Lukko on viritellyt muhimaan kevään pienimuotoista yllätystä ja johtaa sarjaa voitoin 2-1. Matka on kuitenkin vielä pitkä, sen tietää varmasti myös Suomen mestari päävalmentaja Risto Duffa joukkoineen. Saako Jokerit tänään hirmuvireisen Justin Acevedo kuriin? Siinä yksi ratkaisun avain. Kanadalainen on nakuttanut 2 edelliseen kohtaamiseen tehot 4+3. Ottelu pääsee starttaamaan reilut 10 minuuttia myöhässä alkulämmittelyssä rikkoutuneen päätylasin vuoksi. Avausviitosen paras paikka avautuu Lukolle, kun Justin Acevedo osoittaa jälleen vaarallisuutensa. Räväkkä ranne kilahtaa kuitenkin Jokeripelurien helpotukseksi tolppaan. Acevedon 6 ottelun nakuttamat tehot 6+6 eivät ole sattumaa. Jokerit iskee alkutahdit raumalaisyleisön harmiksi kellojen tikittäessä aikaa 19.07. Jani Rita nousee laidalta, virittää ranteella ja ampuu tarkasti takanurkkaan Jokerit 1-0 johtoon. 31-vuotias Jokeri kasvatti avaa kevään pudotuspelien maalitilinsä. Ridan edellinen pudotuspelimaali nähtiin keväällä 2008. Syöttöpisteet Riku Haalin ja Teemu Erosen tilastosarakkeisiin. Ensimmäinen erä Jokereille 1-0. Lukko rynnistää rinnalle toisessa erässä ajassa 26-59. Teemu Nurmi vetää hienosti pakin vipuun valelaukauksella. Tästä aukeaa paikka ja kiekko suhahtaa. Wants to bring me down, cause I want to fly the flag. With my head held high, I body back all the colours of my land. My feelings are so true to the yellow and the blue. It's the colours of my heart, and it's always beats for you. My heart beats for you, the yellow and the blue. My heart beats for you, the yellow and the blue. The people full of ignorance who wants to bring me down. They blind and full of prejudice and I will fight them back. It seems to be a crime being patriot these days, but I will always fight for the yellow and the blue. My heart beats for you, the yellow and the blue. My heart beats for you. Pitävät katsomossa kovaa Mekkalaa yllä, kun paikka tulee Tukoselle. Kilpeläinen ei saa kiekkoa, Alttola on paikalla ja Lukko johtaa tätä ottelua 1-0. Maali on Jerry Ahtolainen 4. tämän kevään pudotus.